kesällä, kun on kesäaika, niin se rytmi helposti siirtyy sen tunnin myöhäisemmäksi, mutta se säännönmukainen nukkumaanmeno aika viikolla ja viikonloppuna, vaikka olisikin kesäloma, niin tulee tehdä. Pitkän kesäloman jälkeen lapsilla on vaikeuksia palata koulun penkille ja arjen rytmiin. Muun muassa valvotut yöt netissä ja vähäinen liikunnan määrä vaikeuttavat unensaantia, josta on haittaa lapsen kehitykselle. Me saadaan hyvin paljon informaatiota päivän aikana, vastasyntynyt, kasvava lapsi ja murrosikäinen nuori. Yön aika on sitä varten, että me prosessoidaan tämä saatu tieto ja kasvuhormoni on myös hormoni, joka erittyy voimakkaimmin sen syvän unen aikana. Lasten univaikeuksia erityisesti kesällä lisää liian valoisa huone, mutta myös rauhalliseen nukkumisympäristöön on syytä kiinnittää huomiota. Lasten huone ei ole sellainen niin kuin lepoa herättävä, siellä on liikaa virikkeitä, leikkikaluja lattialla, on räiskyviä värejä, oranssia, vaaleanvihreitä ja punaista. Et lastenhuone ajatellaan enemmänkin leikkihuoneeksi eikä semmoiseksi paikaksi, jossa olisi kiva nukkua. Ympäristön rauhoittamisen ja lelujen siivoamisen lisäksi myös sängyllä on merkitystä. Jos ajatellaan ihan pinnasänkyä, se pitäisi olla hyvin hengittävä, helposti pestävä. Sitten jos mennään leikki-ikäisiin, niin se pitää olla tuommoinen patja, joka on pinta pehmeä. Siinä semmoinen kiva ohut sijauspatja, jos sattuu vähän vahinkoja, että se voidaan helposti pestä. Sitten jos mennään tähän 13 vuoden ikään, jolloin ruvetaan niin kuin kasvuolleen lopuillaan ja keho saavuttaa ne mittasuhteet, mitkä tulee olemaan koko loppuelämän, niin silloin pitäisi olla elämän paras sänky. Lasten tulisi nukkua lapsille suunnitelluissa sängyissä, koska vääränlainen sänky ja patja saattaa aiheuttaa ongelmia myöhemmällä iällä. Kasvuhormoni erittyy yön aikana, luustot, lihaksistot, ryhti muodostuu silloin kasvuiässä 10 ikävuoden siitä ylöspäin, milloin kehitys on huiminta. Huono patja saattaa aiheuttaa selkäkipuja ja tämmöisiä, mitkä voi aikuisiällä johtaa sitten ihan ryhtivirheisiin. Pahimmillahan tämä on silloin, jos on käytetty aikuisten vanhat patjat, niin saadaan ne perinnöksi vielä ne aikuisellekin aiheutetut selkäkivut.